Nakkilan jättikuvissa. Pari metriä 100 kiloa, näin suuri piirteisesti, kun ollaan Pohjanmaalla, niin silloin ei kaikki ole niin tarkkaa, mutta pannaan pikkusena lisää. Ja mies on Porista vielä. Nimenomaan, siis Nakkilasta nimenomaan, ei aivan Porista, mutta Nakkilasta. Ässä kasvatti. Nakki. Ja kiekko verkossa. Sieltä Nakkilan mies täräyttää B-pisteiden välistä niin, että ropisee. Nakkila jätti 1-0. Se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Taustalta Näätänen yrittää sitten ja Näätänen pienestä kulmasta. Hyvä veto, hyvä ajatus Näätäsellä, mutta hän laitti sen torjunnassa. Siellä ei jatka ja Ale Laaksonen tuo kiekon alueelle ja lähtee harauttamaan vielä maalille. Omega! Syöttäjä Jesse Laaksonen laittaa ja Tero Konttinen tulee ja laittaa kyllä todella tyylikkään pesän. Ai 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 ai. Pitkän Nakkilamiehen harhautuksen ja Konttinen täräyttää. Tero Konttinen, 27 vuotta Helsingistä Jokereista maailmalle. On kiertänyt ja kaartanut ja ensimmäinen piste Sport-paidassa jo mihin paikkaan. Muutama sekunti vielä Riskan jäähyä jäljellä. Järvinen laukoo, laitinut torjuu ja torjuupa upeasti. Nyt laittaa Laitinen sen rusinan vielä kermakakun päälle ja ottaa kyllä todella huikean kopin. Immosen reboundikin tarttuu. Vaasan Sportin kannattajat järjestävät panimatkan joen. Nivalla vetopaikka, mutta sinne saadaan hieman mailaa väliin. Riska täräyttää kiekon pleksien kautta. Se tulee Nabille onnekkaasti. Nabe. Hän nyt on toisella puolella. Laine! Mikä syöttö Nabilta ja Laine vetää niin, että verkot helisevät. Ai, ai, ai. 3-0. Aikaisemmin tämä akseli toimi toisinpäin. Siinä tuli tärkeä pelastus siinä Jokipojilta, mutta nyt ei riittänyt. Kääntää nopeasti Piispaselle, Piispanen viivaan, Gröndahlille, Gröndahl takaisin Piispaselle. Yleisö herää jälleen kerran. Kun Piispasen syöttö on aivan upea, Konttinen kojan pää, tyhjä maali ja 4-0. Ai että mikä syöttö, sieltä tulee Konttinen ja missä on kojan pää, Virrihän on maalilla. Enemmän kuin paikka tulee, kiekko ei ole maalissa, se käy tolpassa. Tuomari levittää saman tien kätensä ja nyt on Karevaara sitten vähennössä tässä uudestaan nopeasti tuo tilanne takaa tuolla tolpassa. Sieltä kiekko pomppii Laitisen alle ja kyllä täytyy sanoa, että Jokipojilla on ollut todella paljon epäonnea tässä ottelussa näissä maalipaikoissa. Kuparisaaren yleisö antaa hirvittävät aplodit, kun Ranta menettää hermonsa, mutta näistä emme välitä. Pleksit kyllä kestävät, hermot ehkä ei.